Se olisi kaunis. Toukuinen lauantai, keskipäivää kello käy ja lämmintä piisaa kyllä. Ihan kiitettävästi. Pysyykö tää tässä? No pysyhän se. Joo, morjesta vaan. Mun nimi on Rike ja on kuullut huhu, että tuolla Kuusankoskella on semmonen lounaspaikka kuin Hekari, niin siellä olisi tälleen lauantaisin nyt poikkeuksellisesti, siellä on tapahtuma päällä, niin siellä on lounasta yleensä arkisin, mutta nyt tänään olisi jotain mättösettiä siellä, niin lähdetään kohti Kuusankoskea tästä Vuohijärveltä, eli Goat Lakeiltä. No siinä on sitten kunnon annos. Salaattia, suolakurkkuu, possuu, ranuja, kanaa karridipillä, lihapullia kastikkeessa. Oikein kunnon tämmönen mättö lounas. Se on aina juhlallinen hetki, kuten on aikaisemminkin jo sanonut, niin päästä maistaa uuden paikan sapuskoja. Ja kyllähän tää oikein hyvää peruslounasta. Lihapullat, hyviä napakoita, hyvä maku. Ei valittamista. Tommoset paneroidut kanat menee aina. Karridippi sopii niihin. Ja siinä ei mitään. Erinomaista mättöä. Ranut menee aina ja zillee. Että vois sanoa vaikka kyllä, että maistuu ja tilat äärimmäisen siistit ja viihtyiset. Että kyllähän se vaikuttaa siihen kokemukseen, että eihän se tietysti huonommakuisesta ruuasta hyvää tee, että jos vaikka olisi kuinka fansy sisusta, mutta toisaalta sitten se voi vähän siitä, jos on vähän semmoinen nuhjunen sisusta tai joku muu pielessä, tai vaikka henkilökuntakin olisi vähän huonolla jalalla liikkeellä, niin tai huonolla mielellä siis, niin kyllähän se latistaa sit fiilistä, mutta tää oli oikein jees, kaiken puolin ei mitään valittamista ja suolakurkku. Ai että, siitä bonuspisteet ehdottomasti, kyllä. Siinä on nyt vielä lähikuvaa tuosta possusta. Että se oli kyllä hyvin valmistettu ja mehukas, että siinä ei mitään. Mitä ongelmia, kun se on ihan hirvettävää syödä kuivaa lihaa, jossa ei ole mitään järkeä. Mutta tää oli jees, tykkäsin kyllä. Lounaskahvila Hekari täällä Kuusaalla, iltakuja ykkösessä sijaitsee, niin on nyt testattu ja testi oli oikein positiivinen. Semmoista hyvää perus ruokaa, semmoista mättöä, että siinä oli kanaa karridipillä ja sitten oli vähän possua ja lihapullat, jotka oli hyvän napakat, tykkäsin niistä. Ranut, salaattipöytä fresh, erikoismaininta suolakurkut, mulla on aina mun sydämessäni herkkä kohta suolakurkuille, se unohtuu nykyään monelta ravintolalta, suolakurkut. Kyllä siinä, sanotaanko, että nyt on semmonen 18, onhan nyt enemmänkin jo. Nyt on jo semmonen 19 astet lämmit, niin kyllä siinä alkoi suu napsaamaan, että siellä olisi ollut myös vähän virvoketarjoilua. Siinä olisi ollut kylmä karhu, niin olisi kyllä ehkä tehnyt mieli kaataa
yksi, jos toinenkin kylmä karhu, mutta säästetään nyt vielä himoa. Mutta oikein siisti, viihtyy se paikka, henkilökunta super, kaikki super. Lounaan hinta 11,50 normaalisti arkisin. Lounas vaan nyt on lauantaisin. Poikkeustilanne päällä. Kiitos Hekari ja kiitos. Kiitos kiitoksesta ja kiitos. Mä ihan helposti tommonen 4-5 paikka. Tommonen niinku perusmättö. Tommonen työmies lounas. Mut mielähän jatkaa täällä ihan sikaa. Kuuma, mut ei valiteta. 3 kuukautta sitten oli vielä saman verran pakkas, niin nyt ei valiteta tästä asiasta yhtään, kuulkaas. Mutta me palataan taas. Kiitos kaikille. Moro!